No niin, nyt olisi tällainen live-kommentaari. Ihan ensimmäinen mulle. Tänään pelimuotona oli Skill Confirmed klassina MP7 Silencerilla ja Rapid Firella. Secondary weaponina MP9 Extended Magillä. Siinä Lethal on Semtex ja Tactical on Flash Grenade. Perkkeinä Sleight of Hand Pro, Quick Drop Pro ja Marksman. Sitten Specialist Packageähän käytän. Siinä on Savengeri, Hardline ja tuo... Mä en nyt muista toi Steady Aim. Sitten Deathstreakinä Juiced. No niin, mennään peliin. Katsotaan saadaanko peliä, mikä ei ole lähtenyt vielä käyntiin. Eli jos tykkäätte, painakaa like-nappulaa, ja jos sitten tykkää, laittakaa dislikeia. Kestää vähän. No, kesken pelin mennään, mutta katsotaan missä kohtaa tää. Lockdowni näyttää olevan mappina. Ja Kill Confirmed hän oli pelimuoto. No joo, just. Täällä ei ollut edes vielä First Bloodia tullut. Katsotaan saadaanko. Tää on mun joku toinen peli, no niin. Sinne naatti Semtexi sinne. Se ei ollut äijää. Siinä oli äijää. Siitä saatiin eka tappo. Tuolla ei. Tänne spavnaa. Vähän lagii tää. Sinne ylös menee. Siitä saadaan ja no niin. AK:lta tuli turpaa. Katsotaan jos täällä olisi. Omia. Tää sinne Semtexiä lähdetään pois. Ai vähän huono aimi. Ai jumalauta. Taisi saada stukin muuten. Siitä omat topdagit matkaa ja siitä tulee äijä. Sinne ei kannata mennä. Täältä tulee äijä. Jaa, se on täällä. Siitä ja ai Predatoria piilaa. Siitä yrittää mua. Ei saanut. Ja selkää. Siis just tällaista tää MP. Sinne vähän. Siitä tulee äijä. Tää MP7 on kyllä ihan niinku ihan saatanan tarkka ase. Se ei paljon kikkiä ollenkaan. Niin. Siitä. Ai perkele. Meinas tulla turpaan Predatorilta. Ja sieltä tulee Scarällästä. Toivottavasti voitetaan tää matsi. Ainakin ollaan jo. Ai ja taas sieltä. Sama äijä. Sinne Semtexit. Ai kun ei huomaa. Kämppii tuossa portaissa pahasti. Taas piilon Preda tulee. Ai nyt ollaan häviöllä. Pitäis vähän
9 ja 7. Aika huonosti menee. Sinne naatia. Naatia perään. Sinne vähän flässiä ja... Oho, spavnaa sinne sitten. Siitä tulee... Sinne naatti. Sitten vaan niitä tänne äkkiä. Ai, ei nyt. Mun pelitaidothan ei oo mikään kauhean hyvät. No. Mikäs vittu nyt on? No mikä nyt? Vittu. Sitten otetaan jo turpaa 5. kerran samalta äijä. Varmaan nyt Predatorilta. Kato, ei otettu. Niin siitä saadaan 2 äijää. Siitä tulee 100 tappoa MP9. Sieltä tulee tappoja. No, se veti tripleen vastustajalle joku. Kyllä aikamoinen kämpperi toi tuo portaissa. Vai missä se istuu? Mä en tykkää paljon olla tuolla putkessa. Tykkään enemmän olla näillä reunoilla. Katsoa näitä spavneja ja näitä. Pitää ne spavnissa vastustajat meillä. Täälläkin mä näen. Siinä on äijä ja... Tuosta saattaa tulla. Näen kartasta. Ai. Niin nyt ollaan päästy taas johtoon. Nyt on aika tasainen matsi. No niin, sieltä tuli tappo. Sitten tagit mukaan tietysti. Eikö kukaan nyt saa tota alas? Ei yhtään kukaan. No mä ammun sitten. Tuleesi. Ai jumalauta. Mene tän. Noniin, siitä saatiin alas. Pistetään tällä PKP:llä sitten tää 1. Tää on ihan... Noniin ja siitä tuli voitto. Statsit nyt ei mikään hyvät 15-15. Jättäkää laikkia jos tää oli mun eka kommentari. Jos haluatte lisää niin jättäkää laikkia niin katsotaan sitten. Moro!